Niin, eli tässä on nyt Team Motopalvelu kerhojoukkue koolla lähdössä Six Daysille Kotka-Haminaan reilun viikon päästä. Mitkä on meiningit? Hyväthän meillä on meiningit. Aina on hyvät meiningit. Aina on hyvät Kyllä. meiningit. Kyllä. Siinä. Porukalla päästään myrkyttämään. Joo. No niin. Tasainen joukkue. Niin on. Se on Päästäänkö hyvä. mihinkään vai ei? Niin. Ei. Siinähän se on kilpailu missä muutkin. Siinä nyt vaan ajetaan 6 päivää putkeen ja ei sen kummempaa. Ajoa kuitenkin täytyy olla aina paljon alla ja reenit on ihan normaalisti vedetty. No oikeastaan nyt tässä vielä vähän reenaillaan tänään ja sitten huomisesta eteenpäin viikonloppu varmaan menee aika lailla pyörää ehostellessa. Niin kulutusosat täytyy laittaa melko lailla uusiksi ja pakkailla kamppeet ja tsekkailla sitä hommaa. Että ei tässä oikeastaan sen kummemmin ole ja vähän ruveta soittelemaan noille huoltomiehille, että onko ne vielä mukana. Viikosta sitten Kotkaan. Tiistaina. Joo, tiistaina varmaan. Maanantai tiistaina. Sinne mennään Kattelee, kävelee. Joo, kyllä niitä pätkiä on sen verran, että siellä täytyy viikkoa aikaisemmin olla, muuten tulee kiire siinä kävelyhommassa. Niin just. Viikko kävely, viikko ajoa. Joo, sillä systeemillä. Kyllä. Nopeampia pätkiä, mitä kotimaan normaaleissa kisoissa ollaan totuttu. Että se on aika varmaan crossityylistä, ainakin noilla aikaisemmilla Six Daysilla, mitä on itse ajanut, niin siellä ainakin on ollut niin nopeampaa pätkää. Ja mitä nyt on kuullut, niin kyllä tuollakin pätkät vissiin on suht nopeita. Ja sitten jonkun verran ajetaan maastossa enemmän. Että mä en tiedä nyt sitten, että miten täällä on lupa-asiat mennyt, että onko paljon maastosiirtymiä, mutta tosiaan edellisillä Sixeillä niin on ajettu pääsääntöisesti koko ajan maastossa siirtymät. Että sillä tavalla Ne rankemmat siirtymät ja niin, että siellä on se raskas keikka. Päivät on pitemmät kuin SM-sarjassa. Niin, ajetaan 8 tunnin päiviä ja joo. pääsääntöisesti varmaan tosiaan maastossa, niin kyllähän se on raskas keikka silleen. Siinä mielessä jonkinlaista valmistautumista kuitenkin, että crossiradalla ilmeisesti on käyty ajamassa. Joo, ei tässä paljon ole niinku mantsaa tullut ajettua. Että Vauhtia vähän pääsääntöisesti rossia. Niin. Siinä mielessä vähän erityyppistä. Kyllä. Täytyy syksyä kohden sitten ruveta vetämään taas sitä kivikkoa ja juurekkoa niin herkuttelemaan. Siellä on 6. päivänä sitten on niinku Loppukrossi, kyllä. Joo, Karhulan crossiradalla, että siellä käytiin jo reenaamassa. Joo, oli pakko käydä siellä väijymässä paikat. Ritke ei ollutkaan, Ritken ei tarvinnut lähteä. Ei. Lahjoksama treenaa. 1500 kilsaa koko. Joo, niin on. 5 semmoista pitkää päivää ja sitten se tosiaan se 6. päivä on se loppukrossi. Joo. Yleensä lyhyt siirtymä sinne loppukrossipaikalle ja sitten taitaa loppukrossia ja se on siinä. Sitten on enää voitonjuhlia. Joo. Niin. Juuri Poika lähtee saunomaan niin, siihen. niin.